Älä kuole. Nyt aloitan kuvaamisen. Ai jaa. Oota, mä stunnaan tän. Okei. Eiku siis taas Nare. No niin, nyt tuli mun juket. Mitä vittua sä laitat hailaitan? Ota kohta mennään hakee toi. Miksi tää mun akkontti sanoo Kato, mun taas arvaa siis Nare. Tästä kun tulee niin vitu kuolema. Miks? Sä frasas. Ai. On tuossa sinne. Et sä kuole, ota helpottua. Ai sulla. Mun tää oikeesti saada minionit tonne niinku silleen. Kato. Jäätävä. Sun kuuluu. Mä en tiedä mitä mä teen täällä. Vauhta. Okay. Mä vittu kusen puhua. Vauhta. Koko. Oh, vittu, alkoi tuli vähän lämmin. Se ämpäreitä. Vittu, alkoi tulee vähän lämmintä housui. Oli kylmä muutenkin. Sä tiedät, että kusi on lämmin. En. Mistä sä tiedät? Että kusi on lämmintä. Mä saan sen! Ota pikkuin. Haluan ottaa niin mä koska on niin vitun feilipeli. Koska mä vitun. Mutsissa tulee feili. Häh? Se mutsi on feili. Tu saat feili, kattokaa, meillä on 2 midiä. Muistakaa aina reportata We won the fight, we just had to try.